nimeltään Play Button. Se on 100 000 spesiaalin tommo... Joo, 100 000 spesiaalin. 100 000 tilaajan taulu. Kun me ollaan sellainen rikottu tos muutama vuosi. Se on 100 000, ei se taulu. Tänään tehdään juuri video asioista, mitkä ovat siis unohtuneet ja eivät niinku ole enää pinnalla. Eli Jonnet ei muista, lähetä takolla. Tää oli hieno vehje, tätä tehtiin aina ala-asteella. Ja sit tässä oli silleen, että nyt aina täytyy tehdä tää joku tietty kirjoitettiin sisään. Joo, on punainen, että vedä Joona turpaan. Kaikki ei varmasti muista sitä aikaa, kun pelikoneet ja jokeripokerit sun muut olivat K15. Nykyään hän on K18. Mä olin 14 silloin venäsi, että ei vaan vuoden päästä pääsee pelaamaan pojat. Sit sen jälkeen tulikin, että joo, vaihdetaan 18. Ja. Tää on Nalle. Tämä kyseinen Nalle oli legendaarinen, sillä musta tuntuu, että aika moni meidän ikäinen junnu. En tiedä, onko tätä vielä telkkareja, sen on kauheasti katsellut kyllä. Ei varmasti. Mutta Nalle oli kova kaveri. Sinisen talon Nalle. Nalle ei ollut sininen, mutta talo oli. Sitten seuraavana on ehkä yksi mun lapsuuden lempi tämmösiä ohjelmia oli Richard Scarryn Toukas maailma. Minun myös. Kyllä. Se oli paras se mato siellä, koska se veteli silloin omenaa. Kyllä, kyllä. Ja sitten sitä tuli aina, sitä tuli varmaan jatkuvasti joka päivä ja se oli hyvää, koko actioni. Se on kaikkea hyvää oli. Mä oon lukenut sen kirjaankin. Ah, no sitä mä en oo tehnyt. Ei yllätä. Tästä kyseisestä vehkeestä mulla ei ole mitään hajoa, mikä tämän nimi on. Ei tietoa, mikä nimi on. Siis sen mä muistan, että laitettiin tähän ja sitten painettiin sitä nappulaa ja sitten se vaihtui sitä rullaa ja se meni ja... Mulla olisi itseasiassa ollakin tommonen. Mulla oli kans. Siis toi oli niinku, siellä tuli jotain filmiä tai semmoista. Joo, se oli vähän niinku semmonen filmirulla, siitä tuli aina eri kuvia. Joo. Tätä kyseistä tuotetta mulla ei koskaan ollut. Tää on Roopen tuote. Silloin kun Roope oli junnu, Roope käytti tämmöstä puhelin. Tää puhelin oli tämmönen vilkkuva. Siis siinä aina kun joku soitti sulle, sit se soittaminen tuli ja sit... Kyllä muistatte, siitä tuli niitä, reunasta tuli niitä semmosia valoja. Kyllä. Ja tosiaan tai siis en muista. No et tietenkin. Koska ei mulla ollut sitä. Mulla oli 3 kappaletta niitä. Sen takia, koska mä laitan 2 pesua. Ja mä en laittanut, mut ne meni. Ne jäi housun taskuun. Mulla on 2 kerran jäänyt sieltä ne. No ei, mut siis... Semmonen Nokia. Ei, mä muistan, mulla oli aina Tamagotchi taskus. Mä muistan, että me oltiin ala-asteen liikuntatunti. Sit siellä oli, mä muistan, mikä se nimi oli, mutta oli liikuntatunti. Joo. Ja me maattiin siellä keskellä. Sä et ollut, sori, sulla. Ei, mut siis mä ymmärrän, mitä tarkoittaa. Niin maattiin siellä ja sit me yhdistettiin niitä. Mä olin niinku hardcore. Tykkää tästä videosta nyt just. Ihan vaan, koska sä voit. Sulla on 3 sekuntia aikaa. 1 2 Aha. Tässä on tämmönen peli, mitä me pelattiin aina junnuna. Tai ei aina, mutta kun oltiin ulkona. Niin 10 tikku laudalla. Joo. Ja... Siinä on niinku... Nice. Niin, se niinku... Kun sä... Mä en muist itseasiassa muista sääntöjä. Mä muistin. Miten se homma meni? Sä vedit sen ja sit juostiin karkuun siihen ja sit keräsi niitä tikkoja. Kyllä. Ja sit lähti etsiä, jos se näki sut. Ja niin sen piti juosta siihen laudalle ja huusi, että tää on Joonas. Ja sit Joonas jäi kiinni. Joona plus S, Joonas. Niin. Ja sit joku sai pelastaa, jos se juoksi ja pamautti sen ennen kuin se itse kiinni ottaa ehtisi. Hyvä peli. Me just mietittiin tuossa autossa, kun tultiin. Hyvä peli. Että olisi siistiä kyllä testaa nyt vähän tälleen. Se olisi oikeesti hauska. Tälleen kunnon niin kuin iäs. Sitten silleen tyyli, että saa hakata toisen siellä kiinni. Nice. Silleen normaali. Onko se parempi kuin PIP-peli? Mikä pippeli? Toi oli hyvä! Tämä muistan. Tää oli siis niin siisti silloin nuorena, kun tällaisen sai. Niin. Aivan normi joululle. Mulla ei koskaan ollut näitä. Mulla oli penaalillinen. Joo? Joo, mä muistan. Mulla on varmaan se säilö jossain varastossa vieläkin. No ei, sit tommosia pikku paskoi, ja niin sit pystyi heitellä ja kiekutella ja... Mikä idea niissä vaihtui, kun mä myin noit 20 senttiä kappale. Häh? Mikä idea noissa oli? Sulla on ne kädessä, sit sä niinku heität kun noppia, jos se johonkin tietty asento, niin sit tulee niinku more points. Ai sen takia, koska mä en koskaan keräily noit, mä en hiffannu sitä ideaa. Kun mä viskasin tosta johonkin tälleen seisomaan jollain 2 sormea siihen pystyyn, niin sit tulee silleen... Siis... Taikahiekka on tämmönen... Tämmönen. Siis, ja, sit mä muistan, sitä kaadettiin veteen. Kyllä. Sit se oli niinku märkää, mut sit kun sä otit sen pois sieltä, niin se oli niinku kuivaa. Siis ihan oikeesti. Sä kaadoit sitä sinne veteen. Ja sit, se muotoutui semmoseks kasaksi. Ja pystyt itekin muotoilla sitä. Joo. Mulla oli siis kaikki tarvikkeet. Mulla oli kala-akvaario, sit mulla oli välinei, millä mä rakensin sen vedellä sen luolan. Sit kun mä alkoi kyllästyttää, niin mä otin koko lapia ja otin ne kaikki kuivana. No, tää oli tämmönen kova ei. Fortuna! Siis sitä hakattiin, siitä vedettiin sieltä tikulla aina sen ylös. Ja semmosia marmorikuulia. Joo. Tosi simppeli peli. Se on puulauta, nauloisia ympäri ja pomppia. Kuka sai niitä pisteitä? Siis se oli kova peli. Sitä, musta tuntuu, että oikeesti jokainen pelasi sitä silloin. Siitä ei pelattu niinku joka päivä, vaan sitä pelattiin aina silleen välillä. Tai jossain tyyli iltapäiväkerrosta tai jossain. Joo.
Siis tässä oli potentiaali. Tässä oli potentiaali kyllä kaikkeen niinku mahdolliseen. Mulla oli aina itellä ollut 2 tollasta, en muista kyllä nimeä. Mulla ei koskaan ollut tätä, mun kaverilla on aina, sitä oli hauska. Mä en muista mitä tässä napisteessa tapahtui. No toisesta jotain tanssia, kun ne vetelee niitä naruja siellä. Mut mulla kävi aina silleen, että kun mä ravistin sitä tälleen, niin narut meni solmuun ja sit se enää liikkuu. Se ei ole jotenkin mitenkään ei, yllättävää. Sä oot just se, ketä menee niinku tekee väärin asioita. Kyllä, siis sen takia ostin sen toi, tai mulle ostettiin se toi. Jos te edelleen tykkäätte meidän videoista, mikä on aika yllättävää. Mikä on itse asiassa aivan niinku oletettava asia. Nice. Niin kommentoi ihmeessä tonne alas ja kerro millaisen videon sä haluaisit, että me toteuttais. Meillä on paljon ideoja, mutta halutaan kyllä kuitenkin vähän kuulla teidänkin juttuja, että mitä sä et tulee. Jos sä tulee ihan niinku jäätävää settiä, sit me tehdään jäätävää settiä. Nyt me lähdetään, moro. Käsirautahaaset ei tehdä. Ei. Ja please tykkää tästä videosta, että me saatais tykkäyksiä! Ja tilaa kanava.